Silloin hampattiin selää. Joo, oota. Anna tuo. Mä otan toiset. Mikä vitu kala tuo on? Lähditä filmaa lähdä. Mä avaan sen sun. Vittu! Leuka lähtee irti. Eiks tämmösiä paina? Painakas tää lauta, niin se suu avautuu. Vittu se ei pysy paikoillaan. Noniin, nyt se on. Kuva. Noniin, paina. Ostikaa lauasta pois. Mene. Syvemmälle. Kuvat Syvemmälle vielä. Oota. Kaikki se keppi on melkein siellä asti. Painikaasta lautaa enemmän. Kato nyt, tulee. Kato nyt kuka tulee oksenusreaktio. Painikaa sitä kunnolla. Vittu iso kalaa. Älkää liikaa painiko, kun mä en pysty tää keppiä tän tästä liikaa painitteen. Kato se silmää. Ota, anna vaan enää. Loput jalalla. Se menee. Loput jalalla. Mika tulee pyrstetty ulos. Loput jalalla. Ui vittu, tuolta tuli. Se on se keppi. Oota, antakaa vaan vaikka vaan 3 muuta kalaa. Näyttäkää se yksi, tää ei oikein näyttä se. Kaikki sai yhden kalan. Ai tää vai tää? Eikö se keskimmäinen? Keskimmäinen. Se on just oikein päin. Niin, mutta sitä ei näe. Nosta tupito kala tuohon keskelle. Antakaa valoa. No kyllä ne nyt näkyy ne kaikki 3 kalaa. On 4 kalaa. Siis 4 kalaa? Joo. Kato kuvaa tuotakin tuossa. Siinä on eka, siinä on eka. Jolla on keppi perseessä. Kirjamerkissä. Eiköhän se lähde. Joo.